Terve, se olisi nytten sunnuntai. Kello on vartti yli 7 ja mä kotiuduin tuossa joku aika sitten yhdistetyltä saattokautta kauppareissulta ja saatoin tosiaan naisystävän tonne keskustan suuntaan ja käväsin sitten Lidlissä siinä samalla. Meikäläisellä tosiaan oli tuossa viime viikolla semmoinen väsymyskausi menossa ja voisi sanoa, että mielikin oli vähän maassa, mutta toi nyt parani samantia sitten perjantaina, kun naisystävä tuli Harjavaltaan ja nyt on ihan ok fiilikset. Että parempaan suuntaan ollaan taas menty ja toivotaan, että nämä fiilikset pysyy nyt sitten jatkossakin. Mä ajattelin, että voitais nyt tsekkailla sitten, mitä tuolta kaupassa tarttu mukaan ja sellaista. Eli tosiaan Lidlissä kävin ja siellä tarttu mukaan nyt tämmönen Intenso kahvi. Tää on ihan ok kahvi siihen nähden, että tämä maksaa 3 euroa. Nykyäänhän kahvit on ihan helvetin kalliita, niin kuin varmaan olette huomannut. Ja sitten tarttu mukaan muutama Saarioisten jauhelihapizza. Ja itse asiassa 4. Nämä maksoi 19 € kappale. Se on jännä, että nämä on itse asiassa tuolla Lidlissä, ainakin Harjavallan Lidlissä, niin halvempia kuin Atrian vastaavat. Mun mielestä nämä ennen oli arvokkaampia. Mut joo. Sitten tarttu mukaan pari pussia makaronia. Itse asiassa 3. Sitten tällaisia, eli ranskalaisia Harvest Basket-merkkisiä. Ranskan perunoita. Mä ajattelin näistä sitten kokkailla vähän myöhemmin. Jotain helppoa safkaa. Ja sitten tarttumaan näitä Lidlin Dulano lihapullia. 2 pakettia. Ja sitten samalta valmistajalta tällainen vähän isompi nakkipaketti. Tosiaan näistä ranskalaisista nakeista ja lihapullista mä ajattelin jonkun herkun sitten väsäillä illaksi. Sen enempää mä en jaksa nyt kokkailla. Sitten askimynttoneita. Ja ne olikin sitten siinä. Tällaiset ostokset tuli hommattua ja näillä nyt varmaan pari päivää mennään eteenpäin ja katsellaan sitten, tarviiko käydä kaupassa hommaamassa jotain lisää, mutta kuitenkin. Ja meni pikkuseksi säätämiseksi toikin kauppareissu, kun mä just naisystävää sanoin, että mun pitää samantia marssia sitten Lidlissä tuolle täällä kummittelee kahvihyllyllä, koska mulla oli kahvi vähän vähissä ja se oli niin kuin käytännössä, voisi sanoa, että yksi tärkeimmistä ostoksista. Sitten kun mä olin Lidlissä maksanut nämä ostokset, niin mä olin just lähdössä kävelemään niin kuin kotiin päin, niin mä ajattelin, että ei saatana. Että mikä unohtui? Mikä unohtui? Kahvihan se unohtui. Ja ei sit muuta kuin ostospussin kanssa sinne Lidliin takas nappaamaan kahvipaketti messiin. Onneksi oli sentään sama myyjä sit vielä, ettei tullut mitään semmoista, että oletko maksanut nämä tuotteet tai muuta. Koska enhän mä mitään kuittia ikinä tai ottaa. Mut joo, sit tossa tuli vielä semmonen kesähälinki, että mä ajattelin käydä vähän ostamassa rahaa. Ja voi jumalauta, täällä Harjavallassa ainakin 10 € nostaminen. Niin se on kyllä niin työn ja tuskan takana. Et mä menin tuohon S-Marketin automaatille sitten, ja koska siellä pitäisi saada 10 € ulos. Niin muuten sen takia, kun Nordea ottaa noin palvelumaksut sitten loppukuusta. Ja
Mä en halua, että ne vittu pääsee sen 5 euron kanssa sitten meikäläisen viimeisiin rahoihin käsiksi, koska loppukuu on aina köyhää aikaa. Mut joo, eihän tuolta sitten S-Marketin automaatista siinä sanoi, se sanoi jotain, että käteisnosto ei mahdollista tai jotain vastaavaa. Ja mä olin sit sillä lailla, että mitä vittua mä nyt teen, joten mä kipitin sitten S-Marketista ostosten kanssa tonne K-kauppaan, mistä mä sit itse asiassa ostin tämän yhden makaronipussin, että mä sain kassalta nostettua sen 10 itselleni, koska jos mä oon päättänyt, että mä jonkun asian teen, niin mä kans vittu teen sen. Mä en luovuta. Ja joo, että tuli nyt semmoinen vähän pidempi lenkki, mitä mä alun perin ajattelin, mutta tuli nyt kuitenkin hommat hoidettua. Ja tosiaan, niin eilen oli pikkujoulut Kokemäellä ja ne meni hyvin. Ei mitään valittamista, mun äiti yleensä hommannut aina jotain semmosia, jostain syystä jotain NS-pikkujoulunaamareita. Ja mä sain nyt noita sitten mukaan, mä en tiedä minkä takia, he sanoi, että rekvisiitaksi joihinkin mun projekteihin. Mä en oikeastaan tiedä, mitä se tarkoitti sillä. Mutta täällä on nyt kuitenkin tämmösiä. Tämmösiä. Tässä on koira. Koira. Ja sitten on jälleen kerran possu. Mulla on tosiaan ennestään täällä tällainen possunaamari. Ja sitten täältä tuli susi. Ja dinosaurus. Mulla oli tää eilen päässä. Ja, jostain syystä monet, kun mä laitoin Facebookiin kuvan itsestä, niin ne luuli, että on hevonen. Mutta tää on käsittääkseni jonkinlainen dinosaurus. Tai jotain, en mä tiedä. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisempänä, sain mukaani tällaisen, koska isäpuoli ei kuulemma tällä mitään tällä hetkellä tee. Joten se lahjoitti mulle tällaisen systeemin. Ja mitäs täältä nyt paljastuukaan sisältö. Mikäs muukaan kuin kitara. Kitara. Harley Bentonin Strato. Mutta tämmönen. Tää otetaan testiin jossain vaiheessa. Ja meikäläisellä on nyt sitten tällä hetkellä 4 kitaraa. Tossa on puolakkari. Ja siinä on 2 sähkökitaraa. Ja tästä tulee nyt 3. sitten kokoelmi. Ja nyt joku voisi luulla, että meikäläinen on niin kuin joku ammattimaisempikin soittaja. Nyt mä ymmärrän, mitä ihmiset tarkoittaa, kun ne sanoo, että näitä soittimia vaan kertyy nurkkiin. Niinhän siinä näköjään vähän tuppaa käymään. Se on sinänsä hauskaa, kun mä oon just ajatellut, että mun pitäisi jostain kamoista päästä vähän eroonkin. Mut näköjään vaan lisää tulee. Mut joo. Mä en tiedä, onko tässä nyt sen kummallisempaa tältä erää. Meikäläisten pitäisi mennä taas torstaina sitten soittelemaan. Muuta tällä hetkellä ei ensi viikolla pitäisi olla, paitsi perjantaina mä lähden taas Lempäälän suuntaan. Junaliput hommattu ja tollain valmiiksi. Mut joo. En tiedä. Tässä ei nyt varmaan sitten ole sen kummempaa. Mä taidan nytten luikahtaa tästä suihkuun ja sitten mä katson laittaisiko meikäläinen pyykit tuleen. Mä ehtisin itse asiassa pyykkäilemään vielä tänään hyvin ennen hiljaisuutta. Ja sitten tosiaan pitää vähän kokkailla.
Mutta siinä se sitten varmaan aika pitkälti onkin. Mutta joo, ei tältä erää sen ihmeellisempää. Fiilikset on 5/5 tällä hetkellä ja sillai. Meikäläinen alkaa nyt täällä omiin hommiin sitten. Palaillaan asiaan taas jossain vaiheessa. Hyvät viikon alut kaikille. Se on moro.